Strasbourgin maaliskuun täysistunnossa on puhuttu ja äänestetty useasta tärkeästä asiasta. Maatalouspolitiikka-uudistus, monivuotinen rahoituskehys, Tupac-sopupelit sekä euroedustajapaikkojen jakaminen seuraavissa vaaleissa ovat kaikki tärkeitä aiheita. Euroopan parlamentin edustajapaikkojen jako jäsenmaiden kesken menee uusiksi, kun Kroatiassa tulee EU-jäsenmaa tämän vuoden heinäkuussa. Suomi ei EU-parlamentin päätöksen myötä näyttäisi nyt menettävän euroedustajapaikkojaan. On oikeus ja kohtuus, ettei Suomi ole enää leikkauslistalla, kuten kävi jo kertaalleen vuonna 2009. Jatkossa Suomen hallituksen on menestyksekkäästi puolustettava Suomen asiaa EU-neuvostossa, jossa lopullinen päätös paikkamäärästä tehdään. Sopupelit ja vedonlyöntiin liittyvä rikollisuus muodostavat koko ajan kasvavan uhkan nykyaikaiselle urheilulle. Urheilun perusarvot, reilu peli ja toisten kunnioittaminen ovat tahriintuneet, kun otteluiden lopputuloksia voidaan manipuloida rahan voimalla. Otteluiden manipuloimisella kerätään Aasian vedonlyöntimarkkinoilla miljoona luokan voittoja. Komissaari Rehn oli vastalauseiden ryöpytyksessä europarlamentissa eilen. Eurokriittiset mepit päiritsivät poikkeuksellisen kovaäänisesti parlamentissa komissaari Olli Rehniä. Joukko meppikollegoitani oikealta laidalta löi nyrkkejään pöytään ja he huusivat iskulauseita yksitellen ja yhdessä niin, että Rehnillä oli todella vaikeuksia saada luettua puhettansa loppuun. Arvokas parlamentti muuttuu uskomattoman helposti sirkukseksi. Vastuullinen demokratia on taitolaji ja arvokkuus ei näytä olevan syntymälahja. EU:n budjetin syntytapa on puhuttanut Suomessa. Budjettivallan tulisi kuulua kansanedustuslaitokselle, ei hallituksille. Demokratiamme perusajatuksia on juuri se, että hallitsijoiden on pakko hakea kansalta hyväksyntä verojen kantamiselle. Valitettavasti europarlamentti on puun ja kuoren välissä. Jos se pyrkii korottamaan EU:n budjettia vaikka kuinka hyvästä syystä, se joutuu kerjäämään rahat jäsenmailta. EU:lla ei ole juurikaan omia tuloja. Suomen pieninkin kunta kantaa omia verojaan ja on siten periaatteessa taloudellisesti itsenäisempi kuin 500 miljoonan asukkaan unioni. Vaikka tietyt tärkeät ja yhteiset asiat olisikin viisanta hoitaa Euroopan tasolla, harvassa ovat ne ministerit, jotka rohkenevat vaatia omilta äänestäjiltään lisää rahaa oudolle ja pelottavalle EU:lle. On paljon helpompaa kunnostautua EU-menojen leikkaajana. Valitettavasti näin ei vain rakenneta uutta huomisen parempaa Eurooppaa. Kansainvälistä naisenpäivää koskeneessa keskustelussa käsiteltiin sukupuolistereotypioiden poistamista EU:ssa sekä sitä, miten talouskriisi vaikuttaa sukupuolten tasa-arvoon ja naisten oikeuksiin. Sukupuolistereotypioiden on todettu vaikuttavan esimerkiksi tyttöjen käsityksiin siitä, millaiset alat ovat naisille sopivampia. Myös naisten asema työmarkkinoilla on miehiä heikompi, sillä naiset tekevät miehiä yleisemmin esimerkiksi osa-aikaisia ja määräaikaisia töitä ja yleensä huonommalla palkalla kuin miehet. Meneillään olevan talouskriisin vaikutukset heikentävät vielä entisestään juuri naisten tilannetta. Olisi erittäin tärkeää edistää sukupuolten välistä tasa-arvoa ja hyödyntää kaikkien EU-kansalaisten osaamista ja lahjakkuutta sukupuoleen katsomatta. Helmikuun valiokuntakokouksessa kuultiin komissaari Barnierin ajatuksia siitä, miten sisämarkkinoita tulisi edistää. Barnierin mukaan uudistuksissa on tärkeää huolehtia kuluttajien ja kansalaisten ja veronmaksajien eduista. Lisäksi uudistusten tulee olla läpinäkyviä ja niihin liittyvien kriteerien tulee olla samat kaikkien jäsenmaiden kohdalla. Näin ajatuksin tällä kertaa Mitro Repo, Strasbourg.